Terve. Mä oon Elina Lillström, mä oon kasvupsykologi. Ja mä oon aloittamassa Jyväskylän kesäyliopiston kouluttajana keväällä 2026. Ja mua pyydettiin kertoa vähän itsestäni ja yhden tapaamisen työskentelystä, joka on se mun koulutuksen aihe. Mä oon siis jyväskyläläinen psykologi. Mä oon tehnyt 20 vuotta töitä yritysten parissa. Ja ensin tein rekrytointia, sitten pienten ja keskisuurten yritysten osaamisen kehittämistä ja nyt on 12 vuotta ollut yrittäjänä. Yrittäjänä mulla on ollut mahdollisuus toimia mun asiakasyritysten, jotka on kaikenlaisia yrityksiä yhden ihmisen yrityksestä pörssiyhtiöihin saakka ja ihan kaikkea sieltä väliltä, niin heidän tarpeiden mukaan mä pystyn auttamaan ihmisiä ja yrityksiä kasvamaan ja tässä järjestyksessä niiden ihmisten kautta. Ja hyvin monenlaisia projekteja ja tekemistä mahtuu näihin moniin vuosiin. No, miksi olen kouluttamassa juuri yhden tapaamisen työskentelyä? Löysin itse sen vuonna 2019 lyhytterapeuttiopintojen yhteydessä ja silloin yksi mun kaveri kysyi, että lyhytterapia, että miten lyhyttä niin kuin terapia oikeasti voi olla. Ja tämä kysymys ajoi mut selvittämään, että niin muuten, että miten me pystyttäisiin, mikä on niin kuin se mahdollisimman tehokas tapa keskustella ihmisen kanssa niin, että hänen tilanteensa lähtee jotenkin paranemaan. Mä löysin tällaisen single session therapy toimintamallin tuolta maailmalta ja olen itse tuonut sen työelämäympäristöön ja soveltanut sitä omassa työssäni tällaisena kasvukeskustelu-nimisenä palveluna jo nyt siis hyvin monen vuoden ajan. No sitten multa on alettu pikkuhiljaa kysellä, että miten sä niin kuin teet sen, koska se palaute on ihan hirveän hyvää, mitä niiltä organisaatioiden ihmisiltä tulee. Mä saatan keskustella johdon kanssa tai työntekijöiden kanssa tai kenen tahansa, kuka siihen keskusteluun haluaa tulla tai työnantaja hänet sinne lähettää. Ja mä oon tietysti paljon sitä single session terapiaa tutkinut ja selvitellyt ja kokeillut monenlaista. On syntynyt aika monenlaista osaamista sitten sen ympäriltä. Niin kun multa alettiin kysellä, että miten sä oikein teet sen, niin mä ajattelin, että mä mielelläni sen kyllä kerron. Ja nyt on Jyväskylän kesäyliopiston kanssa tällainen yhteistyö, että he on halunnut lähteä mukaan ja me yhdessä ollaan toteuttamassa nyt keväällä 2026 ensimmäinen koulutus. Kenelle se yhden tapaamisen työskentelyn toimintamalli on nyt sit mahdollinen ja sopiva? Kenen sinne koulutukseen kannattaa tulla? Yhden tapaamisen työskentelyhän sovelletaan tuolla terapiaympäristössä sujuvasti ympäri maailman jatkuvasti. Eli sinnehän se sopii totta kai hyvin luontaisesti ja se on sieltä niin kuin lähtöisinkin. Mutta sitten se sopii erinomaisen hyvin myöskin työelämäympäristöön. On aika monenlaisia rooleja ja tilanteita, esimerkiksi HR:llä tai esihenkilöillä tai vaikka työvoimahallinnossa, niin erilaisilla ihmisillä. Sellaisia tilanteita, joissa pitää pyrkiä auttamaan sitä keskustelua kumppania jotenkin huomaamaan, että miten mä voin tässä nyt edetä ja mitä apua mä tarvin ja miten mä itse asiassa löydän nyt sen rohkeuden siihen vaan nyt lähteä eteneen tässä asiassa. Niin yhden tapaamisen työskentely tarjoaa kaikenlaisille tällaisille ohjausrooleissa työskenteleville ihmisille kättä pidempään. Siellä yhden tapaamisen työskentelyn koulutuksessa opitaan niitä periaatteita, miten se toimii, miksi se toimii, mihin se voi soveltua ja harjoitellaan sitä käytännössä. Ja lisäksi me pohditaan sitä yhteisesti siellä, että millä tavalla tämä sopii nyt just sun työhön ja sun tilanteeseen, miltä osin, millä tavalla sä voisit sitä alkaa sun omassa työssä käyttää. Eli sinne koulutukseen voi tulla hyvin monenlaisella taustalla ja toiveella siitä, että minkälaiselle asiakasryhmälle, minkälaisissa ohjaustilanteissa sä haluaisit sitä hyödyntää. Ja ilolla otan vastaan kaikenlaiset ihmiset, koska se on sitä parempi, mitä enemmän me saadaan näkökulmia, niin me saadaan tosi mielenkiintoiset keskustelut aikaiseksi. Yhtä oikea tapaa ei ole sitä toteuttaa, vaan sitä toteutetaan hyvin monenlaisilla
erilaisella toimintamallilla. Mutta näistä me voidaan sitten keskustella siellä koulutuksessa lisää. Jyväskylän kesäyliopiston sivuilta löytyy siitä koulutuksesta lisätietoa. Ja jos haluat jotain minusta kysyä tai selvittää lisää, niin myös nettisivut. Mun nettisivut on käytettävissä kasvupsykologi.fi. Mutta toivon, että me nähdään siellä koulutuksessa yhteisen mielenkiintoisen aiheen yhden tapaamisen työskentelyn äärellä. Tervetuloa!